itsenäisyyspäivää. Suomi ja Suomen kansa, olkaamme ylpeitä siitä, että saamme tänä päivänä elää vapaassa ja itsenäisessä Suomen maassa. Hyviä jatkoja vaan kaikille hommafoorumilaisille. Nähdään myös jatkossa siellä nettimaailmassa. Hyvät suomalaiset, meillä on hieno kansa ja upea maa, jota on ollut syytä puolustaa ja on edelleenkin syytä puolustaa. Turhaan eivät sankarimme ole taistelleet. Haluan toivottaa kaikille oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Kaikille suomalaisille arjan sankareille. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille hommalaisille. Kiitos kaikesta avusta, kiitos kaikesta tuesta, kaikista hyvistä neuvoista siitä, että tähän on tultu. Kiitos Hommafoorumille, Suomen kattavimmasta uutispalvelusta ja hyvistä vitseistä. Tehdään yhdessä erilaista tulevaisuutta. Hyvää itsenäisyyspäivää. Hyvää iltaa kaikille. Minun itsenäisyyspäiväni on tänään alkanut sillä, että Kotkan laulumiesten kanssa oltiin Kotkan kirkossa Jumalan palveluksessa. Sen jälkeen Kotkan perussuomalaisten kanssa jaettiin rokkaa Kotkan torilla ja rokassa oli sianlihaa. Nyt viimeisenä on nämä presidentin juhlavastaanotto. On montaa mieltä siitä, että onko Suomi enää itsenäinen vai ei. Minun mielestäni joka tapauksessa itsenäisyyspäivän juhla on juhlimisen arvoinen juhla. Tänä päivänä vuonna 1917 Suomen kansa päätti ottaa kohtalonsa omiin käsiinsä. Toisin sanoen Suomen kansa päätti, että Suomen rajojen sisällä asioista päättävät suomalaiset itse tasavaltalaisessa järjestyksessä, eivät vieraat ihmiset monikansallisen Venäjän imperiumin pääkaupungissa jossain kaukana. Kansallisvaltio ja kansallisuusaate eivät ole viimeisten vuosien aikana olleet kovinkaan suuressa huudossa. Pikemminkin on ajateltu, että ne edustavat jotain negatiivista ja ovat menneisyyden ilmiöitä. No, tätä mieltä saa tietenkin olla, mutta väkisinkin herää kysymys, että minkä vuoksi ne samat ihmiset, jotka eivät kansallisvaltiosta juuri piittaa, niin mielellään kuitenkin osallistuvat presidentinlinnassa kansallisvaltion syntymäpäiväjuhliin, koska niistähän näissä juhlissa on kysymys. Kyselin muutama päivä sitten Hommafoorumilla hyviä ehdotuksia, että mitä voisin vastata siihen toimittajien lempikysymykseen, että mitä itsenäisyys sinulle merkitsee. Koska kansallisvaltio ei ole nykyään muodissa, niin itsenäisyydelle annetaan mielellään kaikenlaisia muodikkaita merkityksiä. Sanotaan muun muassa, että itsenäisyys on suvaitsevaisuutta, itsenäisyys on kansainvälisyyttä ja niin edelleen. Nämä voivat olla hyviä ja päteviä arvoja, mutta eihän niillä itsenäisyyden kanssa varsinaisesti ole mitään tekemistä. Minun mielestäni itsenäisyys on sitä, että Suomen kansa voi omassa maassaan ja kaikki kansat voivat omassa maassaan elää itsensä näköistä elämää ottamatta vastaan neuvoja tai käskyjä ulkopuolelta. Eräät perussuomalaisten kansanedustajat päättivät jäädä pois näistä presidentin juhlista. En halua ottaa heidän ratkaisuihinsa muuten kantaa, mutta olen tietysti itsekin uhrannut ajatuksen jos toisenkin sille, että mitä teen täällä. Olen tullut kuitenkin siihen tulokseen, että ei itsenäisyyspäivän presidentinlinnan juhlissa sinänsä mitään vikaa ole. Vika on ehkä siinä, että juhlakalua itsenäistä suomalaista kansallisvaltiota ei tunnuta näissä juhlissa kovin paljon arvostavan. Ja siinä mielessä ehkä haluaisin ajatella, että minä ja muut perussuomalaiset kansanedustajat pidämme täällä yllä jonkinlaista jatkumoa niin, että presidentinlinnassa aina on tietty elementti, joka on sitä mieltä, että Suomen kansa on suomalaisen kansallisvaltion arvoinen. Toivon, että tulevaisuudessa näemme sen ajan, jolloin tämä on jälleen valtavirtaista ajattelua. Näissä merkeissä haluan kiittää tähänastisesta vuodesta 2011 kaikkia hommafoorumilaisia ja toivottaa siunattua itsenäisyyspäivää. Kiitoksia.
Myös minä toivotan oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille.